sono mutante. Chi? Stava pasta con la capito. Non si è menisi sul occhio. Sitten menisi sul occhio. Se on todennäköisesti mennyt, kun ei se lähtenyt koto aikaisemmin. Siis ikkuna on yleensä kiinni. Tää saattaa ehkä lämmetä jossain. Siellä kato ilmeisesti silleen, että kun se oli niinku webastu katkenut lämpö, niin jännite. Silleen se oli päällä. Se oli ilmeisesti ylilämpö. Jotain ne luki tuosta, jos ne loppuisi. Silloin kun otti katsoi se generaattori, että lakkeen se on sun kymmenis ajo. Siinä voi olla varmaan se katkenut siellä missä. Viskiat vaihtelu tällekin asennan. Tuo muuten tuo mittari herjää. Mä äsken tuolla 3-5, kun otin sitä pysähdystä, niin 6-2 metriä vaan. Vaikka tämä näytti 70. Eikö? Niin tämä näyttää 10 liikkaa tuolla mittari. 200. 10 liikkaa? Suurin piirtein. No sitä voi niinku sen mukaan ulottaa 80, se ei vieläkään ole sitten. No se on se vanha. Alkaa toikin vähän niinku mätänee. Mätänee? Niin tää on aina lepoa vuonna mikään liikkeen. Onko se kurakantti niin kirkas? Tuo, tuolla pitäis olla se maun puna. Tää. Tää kuuluu katsot junan kalustoon. Tuosta lähtee rauhaa. No moro. No niin. Nyt säätäjä on kohdallaan ja sähköt on kohdallaan. Ja... Niin, oliko tämän... se pielessä? Mitä? Oliko se pielessä? Toi ei oikeastaan ole. Me tota vähän pienennettiin sitä, kun me löyttiin sitä yhtäkkiä yllättäen niin potikkoa. Niin tuossa on sähkökalustoon. Niin, täällä on tota se vanha malli, joka on tuossa se pits. Pintsin, niin, niin sääni, niin se on tuossa takimaissa vaan, se on semmoinen, mutta tää on uudempi, niin tästä ei oo, siinä ei tästä mitään. Ove ettei sille, niin otetaan koko junahenkilökunnassa nyt. No minäkin. Niin. Okei. Okay. Katsokin tänne tänne. Tai. Onko riittävän laaja linssi? Niin voi olla laaja. On vielä kuin. Ajas tosta kun. Joo. Ja ensi viikon 7. Niin joo. Se on YouTubessa 10 minuuttia. Joo. Tässä voisi sanoa, että en sano millä nimellä niitä Pohjanmaan opiston pätkiä löytyy YouTubessa yllättävän nopeasti. Pystyykin Derekin palstalle yhteisiin opiston. Niin. Sanotaan Karina Pohjanmaan palstalle. Vapaat ja virilit veturin miehet etsivät seuraansa. Se oli Pieksämään tallella se seuraava kuin ilmoitus. Että ei mitään veturin miestä asua, niin Joensuun ympäristöstä haetaan mukavaa tanssimaan tartteria. Ei veturin miestä asua. Eli siis se ei halunnut liian hyvää tanssimaan. Niin. Olisiko ollut vähän huonoja kokemuksia, mutta tulee jättää mieleen. Tällaista mutki, tää on vedetty ihan niinku silleen viivottimella. Juurikasta. Tässä on vielä, kun tässä ei ole ylä- ja alamäkiäkään, niin mä oon parkan ollut siellä on se yli 20 kilometriä, mutta se menee ylös. Sehän menee koko ajan. Tää on maisema vähän tasoittunut. Tuolla yleismittarilla katsottiin niin tavoista jännitettä ja sitten säädettiin, päädettiin potikasta tai ruuvarilla sitä potikasta. Oli se nyt jäsen jäsen? Se jäi nyt niin sille 25.8. Joo. Se on 25.8 kanssa. Vähän vaihtelee, kun katsottiin toi käyntiin toi 3-5. Se vähän sieltä häiritsi välikautta. Tässä
asia, mutta että se vika on pieni. Ovi. Joo. Ja mikä tuon ovikuppon raukas? Tuolta puolelta tätä on vierittävä. Tuolta puolelta tätä on vierittävä. Ei meillä. Niin. Eli pitäis kannattaa tätä kylmäsi vaan loput, että ovet ei käynyt siinä. Vai jos on Sanno, kun kävi Legosta osastolla, miettii kukaan tästä pois. Niin. Kyllä tuossa laiturilla pelasit sen. Ei se jotain pelaa. Ei. Lähtö hetkellä ei. Hyvä oli. Kai se tuotta pelannut siellä, missä kävivät kahvilla ja sattuneille tuomiin. Täällä on joku häikkä tässä koko sarjassa. Niin, tässä on jotain. Se on verran mukavan työläs homma alkaa, että tosta menee mitä johtaa. Onko muuten ikään, että miten kuvaa, että mistä nuo johdot edes menee tuosta kovikoneessa? Ei voi mennä koskaan. Tuosta katon, tuosta patenttiryhmän takaa tuolla katon sitten tuolla seinän sisään. Että ei niitä mitäänkään viety mikään kaa. Ei oo viety. Ei oikeastaan. Kato, on tässä mutka. Tässä on melkein yllättää. Yllättää? No insinööri tullut tässä vaiheessa pöihin. Rataatyömiehet tehnyt rattaan niin kauan kuin se insinööri tullut suunnittelemaan mutka. Mutta no, tuossa vaiheessa päätti, että käännetäänkin Poriin päin. Niin. Miettä mihin kohtaan laajempaa. Olen tätä männykkyhangasta tämmöstä, mutta sitten piisaa niinku suunnan kannalla. Tää on otettiin, mä pystyn tekemään motokuskin hyvän jäljimmän ajomiehen. Tekee tätä, jos löytää semmosen kolmen motin kiven, niin tekee kapea ajoa ja sitten kiven päälle. Uskonko sä, että semmonen onnistuu? Onnistuu. Saas nukurelmaa tekemään. Kyllä. No mä oon käsittämätöntä, miten ne löytää tuommoisesta. Mä en nyt löytää sitä kolmen motin kive. Ja siitä yli. Onko keltaista tuolla kaukana edes? Se on ehti vaihtuukin. Se on kaukana. Se on tarkannut vaan, että nyt ei kauas mitkä värit on. Tulee harjavalossa vastaan. Mikähän tää on aina juuri sen, että se on tulleen. Laitiin sinne paperkappukin hommasta. Niin. Meni vaan pelihakkaasta tulla. Valta se kyllä puomi. Ja luottaa niihin puomeihin niin sotkeasti. Pohjoiseen, pääsee suoraan. Oikealta laidasta. Vai vasenta pohjoisesta, niin pitää
paimen. Mutta miten se Jyväskylä, jos se on Jämsästä? Kakkoselle. Kompikoppa on aina niin paikkana. Mutta jos sä tulet Pieksämäeltä Laukomäelle, niin sitten pääset Suomeen. Niin. Sitten on ajan ja odotan ajan. Olis sä pitkä seisokin niin aikataulun? Aikataulun mukaan 1424. Se on tullut ihmisiä tuolla liikäyttävällä. Vielä ne vaan soidaan. Opettaako se nyt? Nyt! Onko se pysähty tähän päähän täysin? Siinä on isälmi yöytinä. Tuli se täällä? Se ilmeisesti yöytinä. Varmaan ollaan jo vain. Ollaan jo. Tuli peräjoulut sua niinku. Vähintäänkin reilusti sua. Vaihteet pois. Vaihteet! Joo, mäkin on muuten aika hyvä. Se oli 14.24, että on se aika lailla heti. Marsu päässyt oikein työn syrjään. Varmaan aika hauska, mutta muutamassa niistä vaan noin Marsulla heti. Saa kiihdytyksessä vähän taulua kiinni. Joo, se on niinku... Kokkola, oli se taisi Rovaniemen Kokkola taajama, jota siinä oli jossain vaiheessa. Kolme vaunua ja tuo Marsumäen. Oli mukava kokkeena. Ratkustajan muuta. Miten se lähti? Meillä on sen TV ja neljäs niistä vaunua, se ei ole mikään tykki kyllä häviämään asemmin. Ei varmasti. Olisiko meidän soitella kello? Soita vaan! Tämä on niin upea ääni. Sitten kun se ei voitu lopettaa. Niin. Ristiinassa se jää paukuttamista kummanpäin muottuna. Ting, ting. Ting, ting. Nyt tuli juoksuaskeli tämän tapeellista, kun tämä on joku juoksikaa. Kyllä. Nyt se on. Joo, sitten Porin asemalta tulee muutama kyyti. Joo. Paljon vaan! Mitä? Vai vaan? Äänet nauhaa.
toi, mutta mitä sulakkeita Tampereen otetaan, toi sulakkeikohdella tossa. Mistä se on? Se on tossa. Se on jäänyt tuohon ikkunalle Tampereen. Hyvä, että hän oli pysynyt. Onko se tuonne tahkoluontoon asti kukaan junaan? Kyllä tuo aikataulu mukaan tuota, niin junan tahkoluontoon asti. Aikataulu loppuu vasta tuota niin... Eikä sinne voi ajaa saa. No niin, mutta nyt pitää niin, junan määräpaikka on tahkoluonto. Joo, kyllähän se voi olla junana sinne, mutta sitten se ei tapa vaihtoa työnä loppuun. Tahkoluonto on päivä. Mäntöluoton tahkoluonto yksi se viisestä vaihtoehto. Mäntöluottoa saattaa niin junarakennetta kauttaa. Mutta sinällään jännäkö, kun mä oon aika... Se on liikejärjestys. Se liikejärjestys, mä oon mahdollista taas. Joo, näköjään. Kyllä on monilta tavaroilta pihoitakin lähdetään niin vaihtotyönä, mennään vielä osalta toiselle. Ja... Kemiinä on yksi vähän sinne. Ja se on ratapiha on saatu toiselle, mutta nythän menemme kokonaan eri liikennepaikalle. Kemirahan on eri liikennepaikka, mutta taas tuo Silja. Kemirallakin satuu. 403, kun sopaa on taas tämmöinen tehty. Se on jotain, se on siellä liikenneviraston prosyviassa mainittu, että tuo rata osa ajetaan vaan vaikuttaa. Thank you.
vaateihin. Tässä oli nakkikuna. Palokohan se vanha asema? Me poltettiin, mitä sille tapahtui. Tämäkin on muutettu vissiin tätä aseman paikkaa. Joo, se näin. Mutta näin esiin. Tässä on tämä vanha paikka. Tämä edelleenkin pystyssä. Niin se näin Ulvila johon. Eikö Ulvila se? Ulvila paro. Pitti puhtaa.
Saarastakin 40 sitä tullaan, että porno vaan kojekas. 50 kun se niin. Sitten joskus kun ovat erehtyneet lastaamaan niitä uusia vaunuja, niin pankkoja menettää ylikuorma, niin ei niitä ole saanut tulla muuten sieltä kuin erikoiskuljetuslupa ja erikoiskuljetuksen numero SN20. Se on mielenkiintoinen aija. Semmoista rattaa, missä se profiili, että siinä on lyhyitä tiukkoja nousuja, lyhyitä tiukkoja laskuja. Oliko täysin, että oltaan heti jarruus? Niin, sitten kun vet jarruus, niin pysähtyy. Niin. Ei kovin kumpaa. Mikähän tässäkin on? Koppelä mikä? Tämä on verstoa. Helvettiä se ajoasema. Se on jotain kuitenkin, mutta... Ja sitä
hän on pakko ottaa penkkiin, niin tää olisi, että tulee polve pahus siihen kuelaan alle. Niin kuin ei, ei, ne pahus kellyt. Tää on normaalina ihmisellä. Se on sitten tosiaan rakennettä näin, että istut sillä pinossa, että polvet ottaa pöytään kiinni, kurotat joka paikka, sitten joku hakkaa kattilan kattaa vieressä ja niitä hiilusten kuipaita muuttaa kohdassa. Se on aina rykkänyt. Heiluttaa penkkiä samalla. Sähän saisit kotonakin tommosen simulaattorin tehtyä helposti sen. Sillä taitaa olla ja semmonen. Mitä tekee mikrofonin äänitiedossa? Niin, se on se. Sitten kun pysähtyy paikalle, niin tajuttimesta kuuluu sen sovinnan muuta ja ottaa äänen. Se on hyvä, jos sä yöllä oot sivussa näin alta tallihäkillä, kun rupeaa sovinnan ääni kuuluttamaan, tietää, että se tuli samalla erotus, jos on yksi samalla alueellista, jolla ei ole hyvä kaavittu, se ääni on rupeaa kuuluttamaan. Sä sitten puhuit, että onko se vielä, että vankat ei käynnisty, jos on siellä liikaa öljyä, että joku sitten vie hinaa? No, hinaa voi olla pikkujoulussa siinä. Niin siellä tässä, se on kahdessa taas, kun se on hirveän herkkä se kaikki anturi, kun se konehan on kylellä lattialla suoraan kutoon. Se on öljypinnan korkeudellakin hirveän tarkka se moottori. Että jos se, esimerkiksi jos sä ajat sillä jokin parkki ja sammutat sen hetken, kun sitä nyt kohta käytettiin uudestaan, niin öljypinta on niin korkealla, että stop öljy yläraja. Sitä pystyy huijasta, että toisen kohteen saat käymään, niin liikkaatat sitä vähän sen. Sitten se käy, kahva sen käynnistä sen, että suoraan taivella jarrusta ja löysit jarrua samalla käymään sitä. Että se öljypinta heiluttaa sitä öljyn kohdassa. Sitten se jää käymään. On siinä kyllä se pakkokäynnistys. Mutta kun se, mä oot siinä pakkokäynnistyksessä tietokone käyttää kuljettajan omalla vastuulla moottorin, kun mä käynnistän, että se just omalla vastuulla täysin. Onhan se muuten kävelen peli, kun vaan toimii. Kyllä se on. Siinä pitäisi olla semmoinen vaihtoehto vielä, että täydellä poliittisella vastuulla, eli ei mitään vastuulla. Ei. Kyllähän ne on 12, ettei ne ymmärrä kyllä välille jää. Tai vaikka niihin joku vikaa tullut, niin aina sitä pääset pois, mutta siinä on vaikka se lapsen talteen semmoisia. En tiedä. Kontiomäessä ei taida olla muuta kuin pelkkää sutta niin kuin sähkökoneista. Tuolla on kakkoset siinä malli joo. Mitä malli on? No se jonkun kerran ollut pikkurissa se SR kakkonenkin. No kyllä se vähän asiallisesti sitä SR kakkosta. Toimii vähän paremmin. Tuosta tää lähettää sinne Ryösnien. Joo. Kolme viisi näköjään. Vesi on vasta ja... Lähdetään. Mitkä vaihe siellä? Lähdetään vesi opas. Odota 3-5. Minä olen 28 noita, että ottaa pitää. Ennen se oli niinku suurin nopeus 3-5, mutta nykyään se käskee ajaa 3-5. Vaikka luulisin, että nykyään sääntöä on aina tehdä niinku turvallisempaan suuntaan. Enintään, mutta nyt pitää ajaa viikon puolella. Odotettavissa kolme viikkoa. Olisi se tuosta vielä kylläkäs, kun tulisi Haapamäellä samaan aikaan ja sillä olisi niin punainen. No paljon kivempi ajaa tämmöiselle tuntemattomille paikalle ilman JKV, että se ei turhaan piippaile silleen yllättäen. Sun tulee vaan vaihe yllättäen. Niin. Kyllä ei nyt esiopasteet, ei ole vähän radioopasteet. Saattaa olla leppää opastajakin tuolla, kun ne kirkastuu kolme viiden väriin. Opastaja.
häikäs sen. Laatti kovaa välillähän kaikki vaiheessa. Niin silloin sitten siellä ei oppasta kaikki. Ai jaa. Mä oppasta muuta. Piirasin Jorma tulee niin kutsumasti kappi. Älähän se onnistuu! Kyllä onnistuu. Ja kuulla he kuten kohdalla. Ei me löydetä varaa. Muista pysäyssä. Joo, niin oli kyllä. Ne ottaa vaihteet pois. Jos on sen verran aikaa, niin pysäytetään ja mukaan sitä purkka vihalle sallaan. Tää on takaovi hausti juttuista, kaikki pitää kulkea siitä, mistä piirrotti seissä. Niin kyllä jotain aika tullut mukaan. Joo. No, no joo, on se on sitä kauppaa, kun se raputtaisi edessä. Siis on noin niinku tää, kyllä kyllä, että olipa se nykyinen ajoitus. Mä en kyllä juo kahvia. Että... Etkö? Ei. No en mä siitä ollutkaan kiinnostunut. Istukaa joku kahvijuoja tähän. Niin. Mä karstasin vaatut sen. Minä voin tulla istua sinne lippulahvoille. Joo. Ai lähtee tänne kylmään paljon tummaa. Mutta eikö sehän vaihtee? Niin. Nyt se muisti hyvissä ajoissa. Läpä tippa viinasta. Sä oot vielä tuolla Nakkila sinne pois. Rullasta. Ai että tuo arkkitehtuurinen helvit vaan pari ratatia semmosena. Siinä on kyllä varmaan insinööri-arkkitehti miettinyt ihan yhdessä tuon suunnitelmassa. Ehkä jopa diplomiin siinä. Mikä se on tuo linja-auto, kun seuraa meitä? Se on se yhdysliikennelinja-auto. Tuossa loppuu liikennepaikka. Kyllä, tämä linjaa on jo. Joo.
oletit tänne. No nyt se tietää, että on kuvassa. Oletetaan vain. Eikö me ennen luota nykyään kaupungissa? No. Siis täällä on sinisseä. Ei vanha asemahan jäi tuonne oikeaan. Ja tässähän oli ratapihan pohja, missä oli tämän päätöasuntan alueen. Joo, se on sitten ylikäytäviä heti tässä. Tämä vähän silleen. Ei tarvii ihan maksimia vetää. Joo, liian
kukaan ei antanut mitään tunnuksia sen. Ei, mutta joo, ei. Koska tuota, merkillisellä raaparantamaanalla näitä. Helsingissä olisi valmis syntynyt radioliikenteen ihan kohdalleen, niin siellä liikkuu syntyä juna. Että teille kumppi, siis no niin, niitä ei ole ratavihalla, vaan on ratavihan päissä, niin selkeästi nimenomaan linjat on ollut. Niin meillä on Mäntyluotoasti junan ajan sitten Mäntyluodosta lupataan tuolla. No niin. Emme tiedä. Että mikä on se näkemys, mitä siinä on ollut. Kyllä se jotain tunnistaa tuosta Raikitestä, kun siinä jäi toi kaiutin päälle. Tässä on siis aina. Joo, se kohtaa on poistettu.
Pori on nyt ihan rannikolla, niin sitten kuitenkin mennään vielä 20 kilsaa vielä enemmän kautta. Niin toi on sisämaan kaupunki. Niin. No mutta me käytännössä tässä ajetaan veressä tää kapea niemi. Niin. Ja vielä enemmän vereksi tämä muuttuu, kun ajetaan kaupunki. Joo, näin on ymmärtänyt. Oliko ensimmäistä kertaa tänä ajoissa? Ensimmäistä kertaa oli Elahden länsipuolella. Seinäjoelle on ajanut, mutta ei ole niinku... Okay. Siellä Elahdessa tänne päin ei koskaan ollut edes kyydissä missä. Joo. Samanlaiset kiskot ja näyttää sulla. Okay. Nyt me kaukella toisesta. Ei mitään erikoisia. Tai opaskelia täällä. Niin on nimenomaan vanhojen alastimien, pelkät valojen syödä.
määrällähän se suojatolppa, missä on ledivaloja, missä kaikki muut paitsi punainen on jätetty. Joo, varmaan se teki, siinä on se... Siinä se kaksoisjettula. Niin, se on se valvonta ole vanhanlainen. Joo, kyllä. Sanoisiko me silloin työvuorossa, kun kemiaseen oli jäänyt rosvoja? En ollut töissä, mutta kyllä. Mitä siellä oli mietitty? Tietokoneet ja tietokoneet ja mitähän muuta se nyt olikaan. Jotain tilvehööriä. Lähinnä tietokoneita erilaisia. Missä vielä? Kymin asemalla. Oli kutsumattomia vieraita. Kirjat? Mitä? Kirjat? Joo, ei siinä tehty aikaa. Siellä ei missä ole mitään hälytyslaitteista. Ettei tiedä, että on, ettei ei kai se on kalas. Oli siellä turvalaitteet, ne onnistettu saamaan 70 000. Eikö nehän ole yleensä asennossa miehittämät tällä viivariin siellä, eikö se? Joo, sieltä kai näin on tilanne. Hetkinen, eikö se ole tuota noin suojastuspisteen? Kymi. Joka on pohjattu. Kymi. Niin. Mekaanin asemaa. Siis se tulee suojastuspisteen. Ja siinä on lähtöä paskitekin. Jaha, okei. Okay. Se tehty myös Inkeroinilla. Inkeroinen koko ajan. Mutta jos Kymissä mennä tai järjestää junakohtaus, niin sitähän ei pysty se kaupavoimaan. Ei, se täytyy heittää. Mutta suojastuspisteenä sitä kyllä sinne pystyy. Se alkaa olla muuten varmaan viimeisiä tämmöisiä linja-asemia niin sanottuja Suomessa. Niin, se alkaa. Missä on vielä miehitys. Inkeroinen. Yksi. Toinen. Sittenhän tämä on erikoinen tämän. Koska mitä sitä on jätetty. Niin. Siis sehän on ikään kuin vain ne opastikunnan laitos. Kyllä. Ja sitten siellä on vielä ne vaihdekujat. Siis ne on ne jäljellä. Kummassakin päässä. Ratapiha on purettu. Kyllä. Joo. Ja langat on sitten ratapihalla, niin kyllä ihmettelen. Siis mitkä vaihdekujat on? Ja siis se niin kuin... Puolenvaihto. Siis onhan tiedä kummassakin päässä olevat vaihtiivat. Niin. Että voidaan käyttää raiteilta paikkaa. Yrittää hämärätä esiopastinnan. Onneko tossa heti? Joo. Molemmat. Ei ollut, kato, siinä on varmaan niin pitkä matka sieltä, kun tulo opasti näitä. Joo, jännä jotenkin. Täältähän meillä oli sit lupa. Hetkinen, miten me ollaan menossa? Tahkoluoto. Eikö siis tarkoita tahkoluoto? Meillä on kerran lupa, niin... Meillä oli lupa suoraan. Täältä mennä. Turvalainen rakennus. Siellä kääntösilta on muutaman kilometrin pari kilsan päässä. Tässä oli lupasta ilman kanssa. Siinä on varmaan lukitus vasta. Toivotaan. Eikä varmaan pysty tähän kulkutietä sinne ilman, että se on niin. Missä täällä muuten on niin kuin junakulkutien päätekohta, jos ei olisi ollut vielä lupaa? Kuka on siinä radio-opastimella? Eikö sen saa olla? Mä en ole mukaan. Oliko sitä? Ei, mutta tännehän tulee ihan junakulkutie tänne. Jostain syystä tää mennään vaihtotyöhön. No se on sitten taas ilmeisesti siellä Tahkoluodon kuvassa. Olisiko siellä sitten valvomaan? Ja vaihtelut tai muuta, niin se on helppo junana lähettää. Onko tässä nykyään näin vähän liikennettä, että on kiskottavuus? Okei, tämähän on huputettu tämä valojääni. Joku lentopongo ei voi tulla miljoonaa. Täällä ilmeisesti siis on mitään liikennettä. Se on uusi. Joo. Oli vähän urassa mosu. Kyllä. Kaikki pysy. Kyllä. Ei ole säkäryyn lopetta. Siis tää on. Ja ajaa tässä vaaka ilmeisesti vai? Joo. Joo.
mitään rajoitusta. Yleensä näissä tosiaan vähän rajoitus. Täällä on joku... Vähän niinku X-maa. Toi oli kyllä ihan X-maa näkyy. Niin. Siellä on tää leippa ja muuta tuolla laadussa. Vieläkö kanssa? Siellä on sämpylää muuta tuolla liiterissä. Jaa. Nyt sun on kuitenkin nekin vaan rynnysu siellä, kun sä tahkoluuden asemapäällikkö. Pitäisikö jäädä tahkoon? Kun se äänekosto on myös niin. Tahkoa maan, tahkoa maan. Jos ei täältä nyt tahkoa. Tehas kaupungin varrelle siihen. Mä oon miettinyt, että kun sais sitä kivimmaista tuolta niin itselleen semmosen suojatyöpaikan. Siinä pystyis tuolta pitämään semmoista välisuojastuspistettä tuolta. Lipputtaa vähän silloin, kun jaksasi junaa tuohon. Tämä on kyllä. Sekin on kyllä aika hyvin tuhat, kun se on kusäkisi. Onko se sen tuottu vai? Sotkettu ja säretty, mutta ei vielä ei ole palannut sitä. Ei vielä palannut. Mutta on nyt tulitikkuja mukana siinä. Sehän omistaa yksi kajaanilainen kotitalousopettaja, Varmo Poutanen sen asema. Se oli lehdessäkin, että jos joku haluaisi ostaa sen kivimmän aseman, niin hän möisi sen. Tuskin hinta olisi kahden. Pitäisiköhän ostaa kesämme itse? Ei. Se kuinka pahti se ei? Ovet ja ikkunat. Sitä ennen ovet ja ikkunat. Se ei ole se niinku ihan tasolta ei. Siinä ei silti. Vai se vähän syrjäs, että hiukan syrjäs. Eikö se syrjähän on kato sitten siellä tuota niin mennään siellä heidän vesiin sillä suuntaan. Lämmet puhko. Lähimmäinen rautatieasemalle 80-90 kilometriä matkaa. Niin, mutta Kuhmossahan asettaa kolme rautatieasemaa. Niin joo. Se on jännä. Harvassa kaupungissa niin monta. Se on niin, yksi käy lähellekin keskustaa. Niin, Arola, Pyykkävaara ja Varmukius. Kaikki on muuta. Muuta aika lailla tuolla. Sitten huvittin, kun milloin se Etelä-Suomessa tuli tätä kutaustien kautta, niin pelkinä on se kumma, että kun kertaa syrjästä... Henkin on vaihdettu neljopaita. Melehän, mutta kertaa syrjästä kaijaa, kun tulee Helsingistä. Mä en silti kuhmoa ja pihukka, kuinka paljon syrjää. Se on kyllä sivussa se paikka kaikista. Kuhmo on kyllä oikeasti muuten semmoinen paikka, että sinne pitää joka suunnasta mennä niinku asioikseen. Se ei ole minkään niinku läpiksi reitin varrella. Niin jos et Suomussa lapeta me vanhat ja liekassa, niin sitten saattaa mennä aika lähellä. Joo. Kuka on menossa Suomussalmelta Lieksaa herää? Mutta mitä te pitää laisen aannut vahvaa? Harvempi. Surunnaus. Se riittää sitä harvempi on menossa sinne kuuluun. Tää on kertoo asia. Silloin kun kattolaikoralla oli täysin niin jo paljon pistää. Mitähän muuten tuli sitten ne kolmiehen koulutuksessa? Viilipistimille, meikkuussa. Niin, että kiinnostaisi. Okei. No kiinnostaisi. Kiinnostaisi? Ei kiinnostaisi. Niin. Ei tuule näköjään. Se on vähän siihen malliin, että ei kohdassa sitten sillä selvä. Ei tarvitse paljon. Jaa, mä lähdin sillä selvä. Mutta miehen saa sen takia se ei kiinni. Kulkee vaikka nelosella tyhjä käydilläkin kolmea viittisiä. Tätä pumpata niin paljon hyppää aiemmin. Vai on? Mikä on se siitä aika tyylikkästi kahden vuotta? Koulutan itse. niin vielä sekin juuri. Tuskin nimittäin on ihan ilmanen koulu. Tuskin on. Se on niinku tyylikästi tiedostel lajomista. Arvo sieltä. Niin, no viimeistä se junakulkutie päättyy tähän. Tässä on päivänä. Periaatteessa tähän on saanut tuolla 50. Koska on tietysti ikäinen paikka aamulla.
Toki on jännä, kun tuo silta on vasta muutettiin niin värittömiksi. Se ei saa antaa niinku niin, koska se aja olisi junakulkutien. Joo. Nythän se on vaan valkoinen, niin ei opaste. On nyt joo, tai onko se niinku jotenkin selvää tai jotain? Se on, ei opaste. Ei opaste, joo. Okei. Kyllä mä eilen kuinka on. Siellä on. Sehän on vissiin lukitusopasti nimeltään nykyään. Sillä voi niin, muitakin kuin siltoja. Kyllä. Kuvataan portteja ja tällaisia. Joo. Mainitsi, kun Mekala on tullut. Eli siellä ei siellä ollut sellainen puhelin. Ei, tavallaan se, on, se ei ole. Se on niin sinne, kun se sakkia semmoisen pukun päällä. Eli joo, no, on punotaan minut. Täällä ei ole sakkia.
vähän myöhässä. Kari vaikka tuossa on näin tullut jo joku tänä päivänä. Kaipailu tonne. Mitä? No sehän on nyt, kun mä solittelen sinne. Missä ne on? Kolme
15.35. Vielä pikkusen matkaa. Vaikka tultiin Mäntyluolta 5 minuuttia etuleessa, mutta mä olin varmaan ihan pitkä. Sanoitteko, että vaalivalvoja on ekaras? Eli kysytkö kuin... Jos saa yhdenkin äänen, niin se on niinku... Pitäis tuolla lompotelkia ääni? Okei. Se saa joku... Voi mennä vähän huonoa. Mutta juodaan sitten koko jäännä häntöselle, jos ei helkellä saman ääniä. Sehän on muuten ehdottomasti. Oho. Joo, kiitos. No ihan, toisin on, että Radio Cityllähän tulee 2 kertaa päiväisenä avulla. Okei. Okay. Tuleeko siellä vai? Tulee. Vai ne on jatkanut sinne perin? Mehän saa sitten niin kauhean valituksen, että... Joo, no yllättäen. Yllättäen jätkäsen, niin sittenkin leipunut, että imihentuskunnan johtaja. Ja nykyinen kaupunkivaltuutettu. Kuinka voi olla ennen kuin nykyinen kaupunki vaaleihin kuukausin jälkeen? Sain tasoristeysopastin tuossa portissa. Joo, siinä on tasoristeysopastin. Koska on se joku vastaanottaja. Oli se jo ennen aavan äsken. Ja just niitä emihittoskunnan johtaja. Varpaat kastuu, jos on liian pitkä.
vaan siinä ihan täynnä, se siinä on se hiilitelma. Siinä on... Tuossa on sivulla. Sitten se käännetään. Sivulla näkyy ole. Päästämme kyllä sielläkin. Kartan perustalla kyllä astuu suoraan pääsi sitten. Pitäisikö mennä suoraan tästä? Käykää kääntämässä vai? Se on perusasentoon poikkeavalla. Niin, että kyllä. Käännänkö mä sen? Käännä vaan mennään. Kyllä tulla pois. Pois tätä takaisin. Joo, siis varmaan sitäkin kautta pääsee, mutta... Suomalaisten vaalimaanus. Niin, perus. Se on ehdokas 001. Vaisuuden johtaja. Avikin on mennyt ajan. Se käännetty. VR-tahkovuoto, siinä on vissiin tahkovuodon hieno raato. Se on VR. Kato just sille. Kaikki taas ylässä vaan. Ei niinku ylässä. Ei, ammo ja tuolla. Ja samoin tien niinku. Pimeä. Ykkösi ja peeni. Mitä jää? Pitkälle se nyt on toppa niin toi uskon tulla. Niin ja tota sekin pysähtyy aika äkkiä. Siellä kiskot on kato toi. Lait porraa au. Hei kato nää. Siellä kun ei saanut unohtaa. Ei. Mennään täällä. Ei tässä kovin pitkälle. Suraa kiskaa sitä. Mutta se täyttyy tossa toi ohi. Eli hyöpää mennä ulkoon. Vihreä puuttuu. Niin. Vihreä. Vihreä. Niin.
Tän. Sankarin pyörätä tuolla tasoristeyksiin. Jaa.
vie, vaan se ajaa junalla. Mä oon lukenut myös vanhoja, niin siinä tässä mä en tässä ole mitään.
lähtenyt kiertämään Porin keskustaan. Kuulas, tää ei oo enää tasollista. Sen ilme on kyllä näkemisen arvoinen. Pallo hukassa puoli päivää. Jos tarpeeksi suurentaa sitä kovaa, niin ehkä se ilme on aika... Siis kun mä katsoin, kun pojan tuossa pää meni ympäri, että mitä? Ei voinut niin ymmärtää ollenkaan. Siinä on vähän niin kuin vähintään viikon rautatiekuva. Mitä helvet? Voi ihan järkyttynyt. Vilpittömän järkyttynyt. Mikä toi on? Se kulkee kiskoilla. Tällä SRS-sanajalla ollaan vielä tehokkaampaa tuo ihmeellisten ilmeiden havainnointi. Toisaalta niin ollaan tällaisella pätkällä lättävä tulla. Ratikoita nyt niin tulee ja menee erinäköisiä, mutta niin. Täällä ei kyllä varmaan kauheasti pyöritä. Ei vaan. No se on ainakin silloin 94 ilmeisesti MRY-hetkellä, mutta kun sen jälkeen. Niin. Mutta mennään kokemaan joen aarallisesti. Joo, silta on just nyt. Mun vihreä silta. Silloin tehdään tosi vaalea, niin se niin kuin Pasilaskin on näin. Joo, se oli se rajasilta, joka on kahden värinen. Se, joku väitti, että se siis Torniossa väitti, että väri vaihtuu siinä kohtaa, missä on rajalinja, mutta ei se taino ihan siinä kohtaa oikeasti vaihtua. No, Ruotsin puolella siniset ja Suomen puolella harmaa. Ei niin kauhean ympäristö. Tässä on ollut kalaholma seisake. Olis vähän maalin tarpeessa. Olis vähän maalin tarpeessa, joo, kyllä. Saa nähdä, saako maalia pintaansa. Mahtava silta tämä.
vaan on. Liikenne niin kovin vähäistä. Tää pitäisi aukasta läpi tää liikenne tuonne. No, Porin kaupunki on taas tilannut joltain konsultilta selvityksen asiasta. Joo. Kai se on niin, että konsultti saa hyvät rahat ja muuta ei tapahdu. Niin. Onhan se sääli, kun tämmönen kauhea investointi on niin kuin tontu tämmöiseen kuntoon. Että... Onhan se, mutta... Se olisi koko rata rakennettava uusiksi. Niinhän se olisi. Mutta kyllähän sitä nyt kummempiakin no tehdään, hommia tehdään. Tähän se on kuin kaivinkone työtä ja kuorma-autolla vaan uutta pintaa ja pohjaa. Kun se on lapiotyönne aikanaan niin. Saatu tehtyä, niin. Maksetaan, niin miksikään ei. Niin, nyt kun olisi pelit ja vehkeet, niin nyt ei sitten ei voisi para kuntoon. Ja... Niin olisi Suolahteenkin ryhittiä täältä. Niin. Muun muassa. Se on vähän lyhyempi kuin se Jämsän kautta. Joo. Ilmeisesti. Niin Hanna, käydäänkö me tuolla, niin kuin, oliko tämä iso Santa tuolla, tällä puolella jokkeet? Käydään tuossa puolella. Okei. Okay. Siellä kuvauspysäys sitten takaisin asemaan. Tuo loppuu niin kuin tähän. Joo, se siellä tie, siinä on se silta. Tuossa loppuu raide, tuossa loppuu venge. Joo, se siellä. Tuossa rakennetaan väliin vähän jotain, sitten tuolla näkyy niin kuin ura. Ja siis ilmeisesti rankkiskotkin on jäljellä. Siis tuohonhan joku ajoi kiinni silloin. Niin se oli silloin se yksi syysretki, kun pitää viimeistä kertaa läpi. Ei onnistunut, koska tästä... Ei onnistunut, että jäätty kuin autoa siihen. Ja se herkä siitä niin kuin ikuska tehty. Just ennen kuin radan lakkaa. Se oli se kaikista ensimmäinen syysretki. Jossa oli se kuuluu se käynti sotilasalue. Missä? Niissä oli jo. Millä sotilasalue? Vaakarossa. No joo. Ja siis ehkä olisi kuullut tätä tarinaa. Siis selän ei varmaan virastilässä käy. Niin no ei se DGG-lättäkään käynyt siinä kohtaa, missä saattoi ottaa valokuvaissa näkyy, että niissä naapurin rajatolpissa on kaksipäinen kotka, eikä enää sirppi ole osana. Semmoisen kuvaa ei ikinä otettu, eikä lättä ikinä käynyt niin lähellä rajaliin Imatra koskaan. Ei milloinkaan. Milloin tämä ei tapahtunut vuonna 2008. Mari oli kipparina ja pientä säätöä siinä. Ja... No, päästäkö minun mieltä? Mä yritän koko ajan selvittää, että se olisi peini. Saatte lupa opastamalle 999. Missä se on? En mä tiedä, käydä katsomassa. Se oli siinä kohtaa, että siellä vastapäätä näkyy silta, jossa seisoi joku kaveri, jolla saattoi olla saamassa koulutuksen, mutta ei ole. Jo. Kukaan ei sitten nouse siitä junasta, onko selvä. Joo, mutta yhden kaverin pitää nousta, jolle pääsee tulemaan. Se kaveri on sitten Lari, sillä se uusi jotain, se äijä sieltä Jetson puolelta. Lari on ennen. Joo, joo. Joo, että tässä. Näin, tämä siis kertomus siitä, mitä ei tapahtunut. Näinkö sä oot kyydistä? Mikä matka tämä ei kuulu? DGEG. Se kolmas matka. Toistaiseksi kohta mennään eteenpäin tässä, käännetään. Sori vaan. Lähdetään suuntaan, jotta menemään. Minä nyt en mennyt Afrikkaan. Ei, nyt me mennään noin. Nyt me lähdetään täältä näin syvälle pimeälle Venäjän maalle. Siellähän on siis Markkanosta lähtien siis se vanha Rappamäen linja. Joo, siis, kun, niin, tiukemmassa kuin, tai siis aikaisemmin. Kyllä, kyllä, kyllä. Ja siis nehän kohtaa sitten se, niin, se linja näin ja sitten se Jerkanen niin sinne eteenpäin. Sinne niin sen niin yhtymiskohdan jälkeen? Joo, siis kun mistä hän oli joskus. Niin nimestä, joo. No sitten siellä sitten ajettiin. Siis meidän piti mennä sille sotilasraiteelle. No sitten siellä oli kyltti, jossa selitettiin, että sotilasalue. Metsästys ja avotulet ei ole kielletty. Se oli suurin piirtein se sisältö siinä
kynnellä siinä kyltissä, mutta sitten todettiin, että ei siinä kiiletä nimeä, siitä kiiletti nimeämästä. Niin, te ette ole metsästä, ettekä tehdä tuolla. Niin, Aksel, nyt sun pitää tulla pois sieltä, se tulee kuski. Joo. Aksel. Ja me mennään lähetään tuonne suuntaan, niin kuljettaja. Muistaaks joku, onko tämä vedetty tämän Kokemäenjoen yli ennen Haapamäen rakentamista vai vasta silloin? Ei mitään. Ja me ei mennytkään tuonne enää. Mä tulis täällä joku paikallisen ekspertti. Mä en luulen, että me mentäis tuonne. Ei. Se olisi tarvinnut lisää aikaa, koska minun varmaan se vartti ainakin se ylikäymän putsaukseen siellä. Se kasvo ruohoa niin aikaa. Miettikö pikkusen väistää pikkumies sitten mä... Tuuks sä olisin? Tänne. Taas sitten muutaman vuoden. Niin. Jännä silti, että se oli niin, niin umpeen kanssa ollut se tasorista, mutta tässä on kuitenkin niin kuin tuettu rataa ja korjattu. Ihmiset tulee kotipihalle ja huomaa, että hei, juna menee meidän ovelle. Niin siellä on Keski-Porin kirkko. Sadeet pisaroja tarjotaan. Kyllä. Tämän näköisiä pisaroita oli Porissa. Ha? Tämän näköisiä pisaroita oli Porissa, voi sitten muistella. Ai vitsi, oli ihan erinäköisiä. Sädepisarotaksia porilaista maissa. Sanotaan kyllä, miten kohtuullisen reippaasti ainakin tulee. Tässä on varmaan ollut tästä on poistettu tasorista, jos vaaralta sen tekoon. Mielenkiintoinen yhdistelmä tasoristeysti. Joo. Onpas tässä tää kaare korjattu, että on tehty jotain tietyötä ja sitten joutuu korjaamaan, nostamaan rataa samalla kuin ne uuden tasoristeys. Varmaan. Niin se on tietty mahdollista. Kilometrit olivat aika uuden näköisiä.
Joo, on. Tälkää nyt vihreitä on. Tälkää niin. Niin, että vihreitä. Miten olette kattaneet Karttunaradan linjausta, mutta siellä on vähän linjauksen lähellä niitä kilometripyyräitä laitettu. Mitä on laitettu? Kilometripyyräitä Karttunaradan linjauksen lähelle. Okay. Siellä on ymmärtääkseni paikallinen yhdistys tai joku muu taho laittanut, mikä sitten paikoille. Ei ihan linjaukselle, että osa on linjaukselle ja osa on. Okay. Kaupungin ihminen kertoi, että ne puuhaisi pyöräreittiä siihen niin kuin virallista tumpaa. Ja jotenkin viitotettu tuon. Se olisi hyvä saada pyöräteekseen vanha Sörnäin satamarata. Sitten mennään kimpeen. Niin, pääs äkkiä pasella Sörnäiseen. Maan hakkona. Niin just. Varmaan se, ettei ne halua sitä varsinaisesti avata yleisölle. Pitkä ja pimeä ja siellä voi joku... Saa se mikä Osmo vaan. Ja... Saa sen valoa. Mutta maksaa sitten liikaa. Ja sitten siellä on joku kipitämässä niitä. Pissimismiä vähänkin niin. Mä kävin viimeisen osalta ja sen ohjelman. Tuskin on kyllä jo tossa. Tuskin on kyllä tossa.